Me täällä Suomessa tuemme kehitysyhteistyöllä kaikkein heikoimmassa asemassa eläviä ihmisiä köyhissä maissa. Työ tuntuu usein kaukaiselta. Mutta mitä jos soittaisimme ja kysyisimme suoraan paikallisilta ihmisiltä, miten he suhtautuvat tukeen ja mitä siellä on saatu aikaan? Suomalainen Tuomas soitti Etiopian Peterille ja kysyi, mikä siellä on vammaisten ihmisten tilanne nyt. Etiopiassa vammaisuutta on pidetty kirouksena tai osoituksena vanhempien tekemistä virheistä. Vammaisia ihmisiä on piiloteltu kodeissa, eivätkä he ole päässeet kouluun. Nyt asenteet ovat monin paikoin muuttuneet pitkän työn ansiosta. Suomen lähetysseura on tehnyt työtä Etiopiassa vammaisten ihmisten parissa yli 40 vuotta. Miten sä vertaisit, me ollaan suunnilleen samanikäisiä, millä tavalla kuurojen koulutusmahdollisuudet on muuttunut, tai miten sä hahmottasit muutosta viimeisen 10 vuoden aikana? Suomessa on tavallaan edistytty ihan tosi myöhään, eli oikeastaan vasta viime vuosikymmeninä, että tietyille erityisryhmille, just kuuroille, tarvitaan viittomakielistä opetusta, mutta Suomessa suuri ongelma on ollut se, että meillä on ollut paljon erityiskouluja, ja nämä erityiskoulut on johtanut siihen, että vammaisten ihmisten koulutustaso on jäänyt tosi alhaiseksi, eli nyt integraation kautta samoihin kouluihin kuin muutkin lapset, niin ollaan päästy hieman eteenpäin, mutta ihan vasta mun sukupolvi on ensimmäisiä vammaisia, joilla on ollut mahdollisuus esimerkiksi edetä korkeakoulutukseen. Et meillä on koulutettuja vammaisia ihan älyttömän vähän edelleen. Eli Suomi on aika alussa siinä vasta. Miten näetkö sä, että juuri suomalaisten tämä tuki kuuroille on muuttanut asenteita tai ajatusmaailmaa siellä siten, miten kuuroudesta on ajateltu?